Kylläpä se oli jo aikakin, että on tässä vähän vaikeita pelejä ollut, mutta nyt onneksi sitten onnistuu. Yksi kunnari, kaksi lyötyä, kolme tuotua, 9/9, täydet 100%. Ei sitä oikeastaan paremmin voi tätä pesäpalloa pelata. No, kyllä kai sitä vielä vähän voi, mutta tyydytään tähän nyt. Miten nyt laitetaan tästä eteenpäin sitten, kun peli on saatu kulkemaan, niin millä se pidetään se vire päällä? Tuossa on kuitenkin noin pari viikon tauko ja varmaan juhannusrentoutumistakin tiedossa, niin kuinka se vire saadaan, miten hyvin jymy reenaa tuon tauon aikana? No nyt pidetään, huomenna on vielä yhteistä ja sitten maanantaina kokoonnutaan ja siitä sitten reenataan kovasti sitten ennen seuraavaa matsia. Ei muuta kuin laita onnea pelistä ja ei muuta kuin hyvät juhannukset sinullekin. Mikko Kuosmanen, Jymyn pelinjohtaja. Tilanteetkin valosta ja prosentin valosta on peli tänään ollut aika selvä. Oliko sen pelinjohtajan silmin selvä? No joo, kyllä se oli. Että avainkysymys oli, että miten omat lyönnit onnistuu, että kyllä kavereiden ulkokentässä silleen, niin kuin paikat oli katsottu ja tiedettiin, että jos keskiosumia tarpeeksi saadaan, niin varmasti jossain vaiheessa se hajosi niiden ulkopeli. Siinä oikeastaan joka mies Jymystä nyt onnistui, mutta varsinkin Late tuolla pelasi numerolla 7 täyden 100% pelin. Antaako Late vähän niin kuin varoitusta, että pitäisi päästä takaisin sinne ykköskärkeen? No, päivänselvä asia, että jos me ajattelemme isosta asioista taistella, niin Laurin pitää olla kakkosena. Että Laurin jalakoja me ilman muuta niin kuin kaivataan siihen keolla, että ei ne sisäpelit tehota näin niin kuin kaikkea kerro siitä pelin juoksutuksesta. Että samoin kakkoskärki kokonaisuudessaan, niin loistavaa peliä oli, että vastustajan koppari antoi sen ensimmäisen läpilyönnin sieltä, mutta tavallaan jos tuolla tyylillä pelaa, että vapaita lyöntiä käy tappamassa kotia ja muutenkin riskirajoilla pelaa, niin se on ajan kysymys, milloin sitten menee läpi. Vaikka niitä muutoksia on joukkueeseen tullut, niin silti oikeastaan ja ulkopelipaikoillekin, silti tuo ulkopeli näyttää kyllä todella tiiviltä. No nyt on toiminut ja kyllä me jossain vaiheessa aika kovasti niskasta otettiin kiinni, että tuntuu, että sisäpeli elää aika paljon yksilöitä, niin kun ajatteli peliä ja jossain vaiheessa kyllä ei tehty mitään muuta kuin ulkopeliä tuolla kentällä ja sisäpelin muutokset on johtunut pelkästään siitä, että ulkopelin taso pitää saada henkilökohtaisesti sille tasolle, että pystytään joukkona pärjäämään. Oikeastaan sama kysymys kuin Latellekin tuossa. Millä tämä vire pidetään nyt päällä, koska kuitenkin on juhannustauko tässä ja itäläinen ja muut, niin kuinka tuo vire saadaan joukkossa pysymään? No, pitää reenata oikeita asioita ja pitää uskaltaa myös tehdä kovasti fysiikkaa, että syksyllä pitää niiden jalakojen kulkea ja heiton lähtee kovasti, että huomenna mennään tekemään punttitestit ja juostaan nopeustestit ja sen jälkeen lähdetään juhannuksen viettoon. Kiitoksia Mikko ja onnea 3 pisteestä. Löytyykö kysymyksiä kellään vai lähdetekö jokainen juhannuksen viettoon? Jos ei kysyttävää, niin ei muuta kuin hyvää juhannusta teille kaikille.